Hei ja tervetuloa Kulttilavalle. Meillä alkaa nyt paneeli Riina Tanskasen ja Natalia Kallion kanssa feminismistä ja yhteiskuntaluokasta. Natalia Kallio on kirjailija ja ihmisoikeusaktivisti ja sulta on just tullut Kotileikki uutuuskirja. Ja Riina Tanskanen on kirjailija, kirjallisuustieteilijä ja muun muassa kuvataiteilija. Voisit sä Natalia ensin esitellä tämän sun uutuuskirjan? Joo, kiitos paljon. Kotileikki on mun esikoisromaani, joka julkaistiin itse asiassa tasan kuukausi sitten päivälleen, eli syyskuun 29. päivä. Ja Kotileikki on tämmöinen autofiktiivinen luokkaeroteos ja kasvutarinateos, jossa matkataan niin kuin kerrostalon lähiön pihalta sitten aina Kalasatamaan saakka. Ja nimenomaan teemoina siellä on luokka, luokkaerot, luokkanousu ja häpeä, joka siellä toimii. Kiitos. Riina, voisit sä kans esitellä vähän Tympeitä tyttöjä ja vähän jatkosta? Joo. Mun teos viime vuonna ilmestynyt on tosiaan tuo Tympeät tytöt aikuistumisriittejä, jossa myös kapitalismikritiikki ja luokkatietoisuus on kyllä niin kuin taustatraivina mukana, mutta ennen kaikkea me on täällä tänään mun tulevan kirjan takia. Multa ja Samu Kuopalta ilmestyy ensi vuonna teos kapitalismista ja sen myyteistä. Ja sitten Tympeät tytöt 2, joka ilmestyy 24 vuonna, niin käsittelee sitten tyttöiden suhdetta talouteen. Ja siellä luokka, luokkakivut ja luokkahyppy ja erilaiset siihen liittyvät ilmiöt ja kokemukset on tosi vahvassa roolissa. Eli molemmat olette tutkinut paljon ja kirjoittanut luokasta, yhteiskuntaluokasta. Miksi siitä on tällä hetkellä tosi tärkeää puhua ja nimenomaan nyt Suomi-kontekstissa? Mä voin aloittaa vaikka. Luokka lävistää meidät kaikki, se lävistää kaikki hetket ja tilat ja se on läsnä jokaisen elämässä. Oot sä sitten duunari tai porvari, mutta se ei tavallaan luokkaan silti olemassa siellä. Ja mä koen, että luokka on semmoinen sorron rakenne, joka jää meidän keskustelusta kokonaan pois, vaikka se aktiivisesti on osa meidän kaikkien elämää. Ja se vaikuttaa kaikkeen ja tavallaan me ei oikeastaan voida silleen tarttua mihinkään muuhun sorron rakenteisiin ilman, että me tavallaan käydään sitä luokkakeskustelua ja ollaan luokkatietoisia sillä samalla hetkellä. Ja sen takia mä koen, että luokka on merkittävä ja se on semmoinen aihe, mihin meidän täytyy niin tavallaan todella ripeästi tarttua, koska se jää aktiivisesti pois kokonaan kaikista keskusteluista. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja niin kun voisin tästä kaikki mitä Natalia sanoi, niin kun allekirjoitan ja tästä jatkan sen verran, että Suomessahan on tosi aktiivisesti koitettu häivyttää luokkia viimeiset 30-40 vuotta. Et ollaan ihan tietoisesti luotu kieltä ja keskusteluja, missä väitetään, että luokkia ei ole olemassa. Kaikki ovat yhtä suurta keskiluokkaa ja eihän Suomessa ole luokkaeroja. Ja jokainen ihminen, joka on elänyt jossain muut kuin keskiluokassa, tietää, että asia ei todellakaan ole näin. Et siitä on vaan vaiettu ja se on haluttu työntää sivuun. Ja mun mielestä on todella jotenkin karua, että tällaista puhetta siitä, että luokkia ei olisi viljellään tällaisessa yhteiskunnassa, mikä edelleenkin ottaa kuroa kiinni 90-luvun laman erilaisia seurauksia. Ja 90-luvulta asti, niin kuin tähän päivään asti, ja mitään käännettä muualle ei näy, niin luokkaerot on vaan kasvanut. Ja ne kärjestyy koko ajan. Et just tällä hetkellä olisi nimenomaan kaikkein tärkeintä puhua siitä luokasta, joka, niin kuin sanoit, niin jää valitettava usein piiloon. Juuri näin. No, mä haluaisin vielä ihan tähän paneelin alkuun, että me määriteltäisiin yhdessä nämä termit, jotta kaikki on niin kuin samalla linjalla, eli feminismi ja yhteiskuntaluokka. Voisitteko te avata näitä termejä vähän feminismistä, ehkä muutama näistä pääsuuntauksista? Joo, haluaisin, että me ei saa molemmat vai feminismi? Sä voit sanoa molemmat vielä. Joo, okei. No, feminismi. Se pohjautuu historiallisesti naisten oikeuksien puolustamiseen, mutta mitä se nykypäivänä tarkoittaa ja mitä se on oikeastaan aina tarkoittanut, on sukupuolten välisen yhdenvertaisuuden ajamista. Ja sukupuolten tarkoittaa kaikkien sukupuolten, ei vaan naisten. Et se tähtää siihen, että sukupuolet olisivat yhdenvertaisia, mahdollisuudet olisivat samanlaisia, tila ei tuntuisi kenellekään pienemmältä sukupuolen takia. Ja sitten taas yhteiskuntaluokka on
se nähdään ennen kaikkea taloudellisena. Sitä se on kaikkeiden taloudellinen rakenne, että minkä verran kenelläkin on rahaa. Ja se jakaa meidät luokkiin, koska se luokka määrittää sitä, että mikä on mahdollista, missä me on mahdollista asua, mitä me on mahdollista syödä, keiden ihmisten kanssa me on mahdollista viettää jopa aikaa. Mutta se ei ole todellakaan vaan taloudellinen asia, vaan se on myös sosiaalinen asia. Just siitä, että mikä on se sosiaalinen piiri, ne ihmiset, keiden kanssa voi viettää aikaa, ketkä muodostaa sen oman ympäristön. Ja sitten myös kulttuurinen, koska se pääoma, mitä esimerkiksi koulutus jossain kulttuuriperheissä, kasvaminen tai kirjalliset harrastukset ihmiselle antaa, niin ne on, antaa ihan valtavan kulttuurisen luokkapääoman. Joo, samaa mieltä Riinan kanssa. Ehkä tuohon feminismiin vielä lisään sen, että mä niinku ehdottomasti pidän sitä myös niinku työkaluna ja linssinä, minkä läpi me tarkastellaan tätä yhteiskuntaa ja me tavallaan pyritään ratkomaan myös sen kautta monia muita sorrorakenteita tai eriarvoistavia mitä tahansa tahoja oikeastaan. Ja nimenomaan pidän sitä semmoisena aktiivisena työkaluna ja tavallaan välineenä, mitä meidän pitäisi hyödyntää sen yhdenvertaisen maailman puolesta ja tavallaan, että meillä kaikilla olisi se sama ihmisoikeus olla täällä. Ja luokkayhteiskunnasta, niin ehdottomasti, no komppaa mitä Riina sanoi, mutta myöskin se, että koen, että se on niin vahva semmoinen sitä sorron rakennetta ylläpitävä tavallaan rakenne itsessään ja tavallaan tällä hetkellä se on... Ei tavallaan ole sattuman kauppaa, miten tämä yhteiskunta on muodostunut. Se on muodostunut täysin tarkoituksenmukaisesti näin, että me ollaan näissä luokissa ja ne luokat ylläpitää tavallaan toinen toisiaan. Niin kuin vallassa oleva työväenluokka niin kuin tavallaan mahdollistaa keskiluokan aseman ja se tavallaan keskiluokka taas ei valuta sinne alaspäin apua. Et se on tavallaan rakenne, joka ylläpitää sitä sortoa. Jos mä haluaisin vähän palata tähän, että kun feminismi on lähtenyt yläluokkaisten naisten liikkeenä, mutta samaan aikaan on ollut paljon muita kaikkia liikkeitä menossa, mutta ne jää usein vähän varjoon. Mutta miten teidän mielestä näkeekö valtavirta feminismi yhteiskuntaluokkia? Saanko minä aloittaa? Joo, toi on tosi kiinnostavaa just siksi, että se, mitä jos opiskellaan vaikka feminismin klassikoita, niin nehän on, ne on yläluokkaisia, valkoisia naisia, ketkä niitä teo-opuksia on kirjoitelleet viimeiset muutama sata vuotta. Ja se, mitä se valtavirta feminismi on pitkään nähnyt, niin se on tasan niin kuin nähnyt niin kuin aikanaan sitä, että porvarisnaisetkin saa käydä töissä, että porvarisnaisetkin saisi äänioikeuden, ja sitä on perusteltu tosi vahvasti sillä, niin kuin taloudellisella tilanteella ja oikeastaan niin kuin kaikki feministiset liikkeet ei ole ajanut vaikka yhtäläistä äänioikeutta, että äänioikeutta on saatettu ajaa vaikka vaan rikkaille naisille ja siis rikkaille ihmisille. Mutta kuitenkin samaan aikaan on ollut olemassa tosi vahvaa työväenluokkaista feminististä liikehdintää, orjuutta vastustavaa feminististä liikehdintää, rasismiin vastustavaa feminististä liikehdintää. Ne on vaan työnnetty sinne sivuun ja marginaalia. Niitä ei nähdä niin kuin osana sitä valtavirtaa ja sitä historiaa, vaikka ne nimenomaan on sitä. Ja kyllä minä näen, että nykyfeminismi, niin kuin, että tämä historian taakka on edelleen sen harteilla täällä pohjoisessa. Et edelleenkin se, että ketkä vaikka Suomessa tai länsimaissa saa tilaa puhua feminismin asioista, niin tältähän ne näyttää. Ne on valkoisia tyyppejä, joilla käy korkeakoulututkintoa. Et niinku, minkä takia se on näin? Joo, ja siis just toi, että mä koen, että valtavirta feminismi ylipäänsä, se ottaa kantaa erilaisiin sorron rakenteisiin, ja se on hyvin kiinnostunut niitä, ja se aktiivisesti tavallaan työskentelee yhdenvertaisen maailman puolesta, mutta se luokka jää helposti nimenomaan semmoiseen marginaaliin. Ja mä myös koen, että siihen johtuu, niin se johtuu myös paljon siitä, että luokka ylipäänsä se nähdään paljon myös ideologisena asiana tai jonain epäonnistuneena politiikkana joskus aikoinaan. Ja meillä ei myöskään ole sitä sanastoa, millä me voitaisiin tavallaan käsitellä luokkaa. Niin kuin, että tavallaan vaikka työväenluokkaisuus on aika silleen vanhahtava termi, duunari on myöskin aika suppea termi. Ja meillä ei ole sitä sanastoa, millä me voitaisiin ylipäänsä käydä sitä luokkatietoista keskustelua, mikä tavallaan myös estää silloin sen valtavirta feminismin ottamasta kantaa siihen. Että sitten tavallaan se, moni tavallaan tuommoinen rakenne samaan aikaan estää sen keskustelun tapahtumista. Ja osittain mä myös koen, että
luokka on siitä niin hankala, että vaikka sä meidät kaikki lävistääkin, niin tavallaan jos sä oot, niin kuin nyt vaikka itse olen niin kuin tavallaan tehnyt luokkahypyn ja elän silleen keskiluokkaisena ihmisenä, niin mä myös tavallaan hyödyn tästä asetelmasta uudelleen, että mä oon nyt täällä tavallaan keskiluokkaisena ja mä oon niin valide, että mä voin tulla tänne puhumaan. Että sitten se tavallaan rakenne myös vähän niin kuin toistaa itseään koko ajan. Just tämä, että mekin on tehnyt oman luokkahypyn ja sen takia mekin saan olla täällä puhumassa, mutta että salliiko valtavirtafeminismi oikeasti niille ihmisille sitä tilaa ja ääntä, jotka ei ole vielä hypännyt, jotka niin kuin elää ja hengittää vaikka työväenluokkaa, niin se on niin kuin tosi hyvä kysymys. Joo. Ja musta tuntuu, että me nimenomaan silleen, se ei välttämättä ole niin, niin kuin aktiivista tavallaan sortamista, mutta se on semmoista nimenomaan sen kaiken kielen puutetta ja sen kaiken tavallaan luokkatiedottomuuden puutetta, että tavallaan keskiluokkaisuuteen vahvasti just kuuluu se, että sä voit elää sun koko elämän läpi ajattelematta luokkaa. Sä voit elää sun koko elämän läpi ajattelematta omia etuoikeuksia. Sä voit elää sun koko elämän läpi miettien tai miettimättä, että mitkä asiat itse asiassa on tosi hyvin. Ja tavallaan se myös estää sen, että niinku feminismi ylipäänsä ja niinku tasa-arvo ja niinku tasa-arvotyö, sitä käydään paljon niiden keskiluokkaisten ihmisten parissa. Ja tavallaan sen takia se tavallaan työ ei tavallaan yletä sinne työväenluokkaan asti tai jotenkin nostaakseen tai tukeakseen sitä rakennetta. Joo, ja se on hirveän kiinnostavaa, että samaan aikaan valtavirta feminismille kuitenkin patriarkaatin käsite on hirveän tuttu ja sitä osataan hyödyntää. Ja siinähän tarkoitetaan siis sukupuolittunutta sortoa, sitä, että ihmiset ei koe asioita samalla tavalla sukupuolensa takia, ihmiset kokee erilaisia esteitä sukupuolensa takia, niin esimerkiksi luokka tai rasismi toimii hirveän samalla tavalla, että on se joku asia, mille ne ihmiset, joita se ei kosketa, voi olla sokeita ja sanoa, että en minä ole koskaan mitään luokkasortoa tai rasismia tai naisvihaa nähnytkään. Ja sitten se on kiinnostavaa, että ne samat ihmiset, jotka havaitsevat hirveän selvästi sen, vaikka naisvihan, niin ne on sitten täysin sokeita esimerkiksi sille luokkasorralle. Siis aivan oikein. Ja siis mä koen, että se on vaan juuri paljon sitä, että se luokka, kun se ei nouse missään keskusteluihin, niin tavallaan sä voit elää sun oikeasti koko elämän miettimättä sitä asiaa ennen kuin joku läväyttää sulle sen tiedon. Tai myöskin se on kiinnostavaa, että jos et sä ole elänyt tukevasti keskiluokkaisena sun elämää, niin sä silloin varmasti kyllä tiedät, että luokkaerot on olemassa ja tavallaan, että ne on täällä ja vallitsee meidän kaikkien arjessa. Mutta tavallaan sitten ehkä niin kuin keskiluokka, joka tavallaan politiikkaa tekee, joka päätöksiä tekee, niin ei näe niin kuin tätä sorron rakennetta, koska se ei kosketa heidän omaa elämäänsä. No sä mainitsit tässä just tämän duunari- ja työväenluokan. Haluaisitko sä avata muutamalla sanalla, miltä se näyttää vuonna 2022? Joo. Ja tämä on nimenomaan mielenkiintoista, nimenomaan tämä kielen puute, mistä mä myös puhuin, että tavallaan mitä tarkoittaa duunari ja mitä tarkoittaa työväenluokka nykypäivänä. Mä koen, että ne kumpikaan termi ei oikeastaan kuvaa tätä maailmaa vuonna 2022. Mä koen, että duunari on liian suppea ja työväenluokkainen on liian vanha termi ja meillä ei ole termejä kuvaamaan niitä kaikkia ammatteja tai vaikka mitä on olla yksinhuoltaja äiti tai freelancer-taiteilijoita tai kulttuurialan tekijöitä tai pätkätyöläisiä, että nämä tavallaan termit ei täysin niin kuin korreloi nykypäivänä. Ja myöskin niin kuin työväenluokkaisuus ja duunari, tai myöskin keskiluokkaisuus. Keskiluokkaisuus ei välttämättä tarkoita pulleita lompakkoa, mutta se voi tarkoittaa vaikka sosiaalisia tai kulttuurisia resursseja. Joku, joka on työväenluokkainen, identifioituu siihen itse tai ehkä yhteiskunta näkee henkilön työväenluokkaisena, saattaa silti tehdä enemmän rahaa kuin tämmöinen keskiluokkainen, joka tekee jotain keskiluokkaista vaikka toimistotyötä tai mitä ikinä. Ja se on tosi mielenkiintoista, että meillä ei ole selkeästi mitään sellaista lokeroa, miten me voitaisiin lokeroida näitä ihmisiä tai sanoa tarkkaan, kuka on nykypäivänä duunari tai työväenluokkainen. Mutta meillä ei myöskään ole tarkkaa ehkä mittaria sille, että kuka myöskään vaikka olisi ylempi keskiluokkainen tai porvari. Meillä ei ole mitään sellaista tarkkaa mittaria näille asioille. Mutta ehkä silleen duunari ja niin kuin työväenluokkaisuus kuitenkin vahvasti pohjautuu siihen niin kuin niihin joidenkin sosiaalisten ja kulttuuristen resurssien puutteeseen. Ei välttämättä aina, nämä kaikki ovat mustavalkoisia asioita, mutta tavallaan se on paljolti myös sitä, että ei ole tavallaan sitä kaikkea valinnan vapautta, mitä elämässä voisi olla, jos on keskiluokkainen. Ja keskiluokkaisuuteen vahvasti kuuluu se, että on mahdollisuus nauttia elämästä, kun taas vaikka alempaan sosioekonomisen luokkaan kuuluu vahvasti se, että elämä on paljon selviytymistä eikä siitä nauttimista.
Joo, ja sitten kun ne mielikuvat siitä duunarista tai työväenluokkaisesta on jäänyt jonnekin sinne 1900-luvun puoliväliin, että me ehkä saadaan kuvitella joku sellainen niin kuin tehdastyötä tekevä mies, joka on pyyhkii hikeä ja nokea naamasta, vaikka miettii, että ketkä on tässä yhteiskunnassa kaikkein pahimmassa siinä silpputyön asemassa, niin on palvelualat. Esimerkiksi ravintola-alat, erilaiset niin kuin myyntityössä ja sitten kaikenlaiset alustatalouden muodot. Tunnistetaanko myös Bolt-kuskia niin kuin nykypäivän työväenluokaksi samalla tavalla? Ja sitten kun se silppu on levinnyt niin kuin vähän kaikki yhteiskunnan kerroksi, että sekin on tosi kiinnostavaa, että joku niin kuin väitöskirja yliopistolle tekevä ihminen, joka voi ajatella olevan niin kuin kulttuurisesti ja sosiaalisesti ihan tämän yhteiskunnan niin kuin sitä huippua, niin sitten se tienaa jonkun niin kuin 1500 euroa kuukaudessa miinus verot parhaimmillaankin. Ja et niin kuin puhutaan niin kuin hyvin pienituloisista ihmisistä, että ne ei todellakaan ole mitenkään niin kuin mitenkään yksinkertaisia asioita, niin kuin ennen se oli ehkä yksinkertaista, että kun olet työväenluokkainen, niin tienaat vähän ja niitä mahdollisuuksia on vähän, mutta nyt sitten, että sen takia mun mielestä on tosi tärkeää huomioida myös niin kuin sen rahan lisäksi se sosiaalinen ja kulttuurinen mahdollisuus, koska ne niin kuin ristee, ne voi painottua eri tavalla. Ja se tässä onkin, että mitä meidän molempien puheenvuoroista tuli selväksi, että nämä on tosi hähmäisiä käsitteitä ja meillä ei ole niitä käsitteitä, mutta silti meillä on luokkia, niin onhan niitä ihan älyttömän vaikea tunnistaa ja ihan hirveän vaikea tunnistaa vaikka sitä, että mikä mun oma luokka on tässä yhteiskunnassa, kun meillä ei ole sanoja, ne vanhat sanat ei toimi ja kaikki on hirveän sekavaa ja sitten kun ei käydä mitään julkista keskustelua tästä asiasta. Joo, kyllä. Ja sitten just toinkin on niin mielenkiintoista tavallaan, että se ei ole sattumaa, että se on näin, että tavallaan se luokkamaailma on niin hähmästä ja meillä ei ole sitä sanastoa. Se on täysin tietoista ja valittua, koska se ylläpitää sitä keskiluokkaista rakennetta ja tavallaan keskiluokkanormiin nojaavaa yhteiskuntaa. Se on sen ylläpitävä elementti. Ja sitten myöskin tavallaan just mitä tavallaan nyt me molemmat ollaan, me ollaan kirjailijoita. Ja tavallaan kirjailijuuskin nähdään ehkä semmoisena yhteiskunnan niin kuin elitisminä jossain määrin. Tai ainakin taidemaailmassa sitä katsotaan silleen vahvasti ylöspäin, että kirjailijat on jotain niin kuin neroja. Ja se nähdään myös ehkä semmoisena niin kuin helposti niin kuin keskiluokkaisena asiana. Mutta sekin on mielenkiintoista, että silleen suurin osa suomalaisista kirjailijoista ei elä kirjoittamalla näitä kirjoja. Että se on enemmänkin harrastus tai joku elämäntapa, mutta ei aina harvalle työ. Jep, ja tosiaan, niin kun, että vaikka se kirjailijoiden taloudellinen tilanne ei ole hyvä, mutta silti ne kirjat, mitä julkaistaan, niin ne kirjoitetaan usein hyvin yläluokkaisesta tai keskiluokkaisesta perspektiivistä. Et Suomessahan ei varsinaisesti ole tällä hetkellä siis työväen kirjallisuutta, mikä on ollut joskus sotien jälkeen ihan niin kun yksi keskeinen niin kun kirjallisuuden trendi, että oli paljon työväen kirjailijoita. Minne ne on kadonnut? Oot siellä meidän tuleva niin kun työväen kirjailija. Mutta sitten se, sekin on tehnyt oman luokkahypyn, että mistä saadaan, mistä löydetään niitä ihmisiä, jotka, niin kun, joiden ei tarvitse tehdä sitä luokkahyppyä ja saisi silti kirjoittaa. Että onko sille tilaa meidän kirjallisella kentällä on mun mielestä aika hyvä kysymys. No kun nimenomaan menitte tähän, että harva kirjailija tekee elatonsa sillä, että pelkästään kirjoittamisella. Niin mitä mieltä te olette tästä ilmiöstä, että suuri osa kulttuuri- ja taidealan ihmisistä ei ne ole erikoistunut vaan yhteen. Suuri osa kirjailijoista on sen lisäksi varmaan journalisteja tai taiteilijoita tai DJ:tä tai vaikka tekee musiikkia. Jotenkin pitää osata niin kuin montaa asiaa, että ei voi selvitä pelkästään niin kuin sillä yhdellä ammatilla, mikä on sit muilla aloilla ehkä vähän erilaista. Niin mitä ajatuksia teillä on? Mitä ajatuksia tästä? Joo, niin kuin itsekin toimin kansainvälisenä ihmisoikeuskouluttajana, niin nimenomaan en näillä tavallaan, tämä on nyt mun toinen kirja, mutta en näillä kirjoilla elä, että tavallaan kirjailija saa keskimäärin yhdestä tuollaisesta kovakantisesta kirjasta noin 360, eli kun ostaa tollaisen, se on mitä kirjailija saa. Nykyään myös valtaosa kuuntelee äänikirjoja, mikä pidän myös sitä ihan validina niin kuin tapana kuluttaa kirjallisuutta, mutta se on myös mielenkiintoista, että kirjailija saa yhdestä äänikirjakuuntelusta noin reilu 20 senttiä.
Ja tavallaan puhutaan kuitenkin silleen vaikka omalla kohdallani 2 vuoden työstä. Ja sitten kun sen kerran kuuntelee, se on 20 senttiä. Kirjat on kalliita ja tavallaan mä ymmärrän täysin ja kannustankin kuuntelemaan äänikirjoja, koska se on myös luokkakysymys, kuka voi ostaa kirjoja ja kuka ei. Mutta ehdottomasti tavallaan tämä on mielenkiintoinen rakenne, että tarvittaisiko me nimenomaan sille, että kaikilla olisi sama tulo, tämmöinen peruspalkka, joka niin kuin mahdollistaisi, niin kyllä, joka mahdollistaisi sen, että kirjailija voisi keskittyä kirjoittamaan ja joku toinen voisi keskittyä sitten tekemään toista työtä ja me voitaisiin silti saada kaikki rahaa ja elää sillä. Joo, kyllä mun mielestä tällainen silpputyön yleistyminen, että ihmisillä pitää olla hirveä määrä erilaiset sälää, mitä ne tekee, että ne saa riivittyä koko sen elämiseen riittävän rahan, niin se kertoo tästä yhteiskunnan raaistumisesta. Et varsinkin vielä tällä hetkellä, kun inflaatio jyllää ja kaikki maksaa koko ajan enemmän, mutta tämähän on ollut, niin kun, nyt tämä on erityisen paha tänä vuonna, mutta tämähän on ollut käynnissä pidemmän aikaa jo. Ja koko ajan niin kun, pätkätyösuhteet yleistyy, on ihan turha haaveillakaan varsinkaan millään kulttuurialalla mistään niin kun vakituisista paikoista. Niin mun mielestä, se on, tavallaanhan se on ihan niin kuin jotenkin kuulostaa läpältä, kun joku luettelee sen CV:n ja sitten siellä on niin kuin kaikki mahdolliset niin kuin DJ-taiteilija, joku huovuttaja, radiotoimittaja, tällainen, joku kaikki. Litania, kaikki. Mutta ei se ole enää hauskaa siinä kohtaa, kun miettii, että miksi se on niin, että miksi meidän yhteiskunnassa se ei vaan niin kuin riitä enää, että tekisi jotain yhtä asiaa. Ja me on ehdottomasti sitä mieltä, että että jonkunlainen kansalaispalkka tai perustulo olisi ehdottomasti paikallaan. Et se on niinku kummallista, että me eletään hyvinvointivaltiossa ja siitä huolimatta se ei ole perusoikeus saada syödä ja asua. Sinun pitää maksaa niistä joka kuukausi ja aika paljon, jos asut vaikka jossain Helsingissä. Kyllä. No, mä haluaisin palata vielä tähän feminismiin tässä myös. Mä haluaisin kysyä tyttöiden ja naiseuden ja luokan leikkauspisteistä. Et miten luokka näkyy tyttöiden ja tytöksi ja naiseksi kasvamisen kokemuksissa, esimerkiksi koulumaailmassa ja koulussa opinnoissa etenemisessä? Joo, no ainakin toi tavallaan, mitä tavallaan on tutkittu paljon ja voitu ihan kovana faktana todistaa, on se, että erityisesti äidin koulutus periytyy. Eli se koulutusaste, mihin äiti kouluttautuu, myöskin tavallaan evää sitä, mihin lapsi myös kouluttautuu. Ja tavallaan kaikki toi, me tiedetään, että tavallaan oikeastaan kaikki resurssit, niin koulutus kuin kulttuuri tai sosiaalinen resurssi, mitä perheellä on, ne kaikki periytyy. Ja joo, musta tuntuu, että ylipäänsä, tavallaan jos me mietitään vaikka meidän poliittista kenttää, missä silleen me ollaan nyt vihdoin alettu päästä siihen osuuteen, että meidän vaikka kansanedustajista melkein puolet on naisia. Melkein puolet. Ja me kuitenkin eletään edelleen niiden poliittisten päätösten ja siinä politiikan maailmassa, missä on tehty päätöksiä vaikka 70-luvulla, missä todellakaan Suomessa ei ollut puolet kansanedustajista naisia. Ja tavallaan mä koen, että me tavallaan eletään tällä hetkellä semmoista politiikkaa, mitä on tehty, ja semmoista yhteiskuntaa, mitä on tehty aikoja sitten, ja tavallaan ei meitä ajatellen, ei meitä varten. Ja vaikka me tavallaan tällä hetkellä feministisessä työssä pyritään niin kuin pääsemään siihen yhdenvertaisemman maailman tasoon, niin on kyllä vielä paljon tehtävää siinä. On joo, se on kiinnostavaa, että nytkin kun meillä on vaikka ollut tällainen naisvaltainen hallitus ja koko ajan pääsee enemmän ja enemmän vaikka naisia esiin erilaisiin positioihin, erilaisia ääniä. Ja nyt jotenkin ajatellaan, että no mut hei, eikö nyt feminismi ole vähän mennyt liian pitkälle ja voisiko tämä nyt riittää, kun todellisuudessa meillä on kurottavina se niin kuin satojen vuosien historia. Ja me toivon, että me kurotaan se vähän nopeammin kuin se, miten se on toteutunut, mutta niin kuin en toisaalta menisi vannomaan. Että kyllä sille pitää antaa aikaa. Mutta sitten toi, että miten niin kuin luokka näkyy tyttöydessä ja tytöksi kasvamisessa, niin mielestäni kyllä ihan niin kuin jokaisella osa-alueella. Että ehkä just siellä tyttöydessä, siellä lapsuudessa, tulee tosi vahvasti sieltä perheestä. Tulee vahvasti siitä asuinpaikasta. Kyllä tosi vahvasti niin kuin perhe ja perheen taloudelliset resurssit määrittää sitä, että mitä lapsen on mahdollista harrastaa, millaista on olla kotona, ketä on lapsen kaverit, mikä tuntuu sille lapselle mahdolliselta, onko koton turvallista vai ei. Ja ne ei aina korreloi. Siis se ei todellakaan tarkoita sitä, että jos on rahaa, niin on turvallinen ja hyvä koti. Mutta se, että
että raha antaa ihmisille sellaisen perusturvallisuuden. Se, että ei tarvitse koskaan huolehtia siitä, että onko jääkaapissa ruokaa, niin se ei ole mikään itsestäänselvyys tässäkään maassa. Ja varsinkin nyt tässä kehityskulussa, missä ne luokkaerot tosiaan koko ajan vaan kasvaa ja kärjistyy. Joo, ehdottomasti. Ja sitten mä just, mitä tuossa niin aiemminkin puhuttiin palvelualoista ja hoitoalasta ja tavallaan miten ylipäänsä silleen tyttöjä ja naisia silleen, he helposti niin kuin lapsesta asti tekee jonkinlaista hoivatyötä ja päätyy vaikka hoiva-aloille myöhemmin elämässään ja tavallaan nimenomaan tämmöisille matalapalkkaisille aloille ja he päätyy tekemään semmoista työtä, mikä on osittain heiltä myös niin kuin ihan tavallaan odotettuakin ja oletettuakin ja tavallaan myöskin niin kuin toi kokemus siitä, että vaikka minkälaisessa kesätöissä on tai ylipäänsä minkälaiselle alalle päätyy myöhemmin, on myös just tätä luokkaa. Risteää tyttökysymystä, että tavallaan meillä on hoiva-aloilla valtavasti naisia ja ne on niitä matalapalkkaisia aloja. Ja myöskin jos miettii silleen omia vaikka kesätöitä tai mitä ikinä, niin tavallaan ne on ollut myös semmoisia paikkoja, minne on nimenomaan haluttu niitä nuoria tyttöjä, koska on nähty, että he on myös ehkä ainoita, ketkä tulee tekemään ne työt. Kyllä, ja sitten se on ihan niinku kiinni, tai siis että luokka määrittää meidän mielikuvitusta, mitä me osataan kuvitella itsellemme mahdollisiksi. Et me on kuullut yliopistossa, että jotkut ihmiset on ollut TET-harjoittelussa jossain Ylellä tai Helsingin Sanomissa. Ja me oli sille mitä ihmettää, että mä oon ollut Teboililla. Ja niinku, että sitä me osasin niinku kuvitella, että mitä tässä nyt niinku ihminen voi tehdä. Et aivan niinku, et se jotenkin muokkaa sitä sellaisilla tavoilla, mitä ei osaa edes kuvitella. Et, niin. Joo. Ja toi on niin totta tavallaan, että se myös, niin kun, vaikka jos mietin vaikka Johanna Kallioita, joka on tutkinut paljon niin kun luokkaa ja luokka tavallaan teoriaa tehnyt, niin hän puhuu nimenomaan huono-osaisen identiteetistä, minkä lapsi omaksuu varhaislapsuudessa. Ja vaikka tekisitkin minkä tahansa luokkaloikkauksen myöhemmin, niin se huono-osaisuuden identiteetti pysyy sulla sun loppuelämän. Ja se on tosi kiinnostavaa siitä, että vaikka mä nyt vaikka tavallaan kirjailijana täällä operoin tässä maailmassa tai missä tahansa politiikan kentällä, niin mulla on silti mukana se huono-osaisuuden identiteetti. Mä siltikin kyseenalaistan sitä, että miksi mä oon täällä, tai kuuluuko mun olla täällä, kuuluuko mä tänne, onko mä tarpeeksi fiksu olla täällä. Ja se on tosi mielenkiintoista, miten tavallaan se on myöskin nimenomaan koko läpi, niin kuin läpileikkaa koko elämää. Kyllä yleensä se vaatii muutaman sukupolven, että se luokkakokemus muuttuu. Että se, että jos on itse tehnyt luokkahypyn, niin ei siitä välttämättä koskaan niin kuin, jotenkin hyväksy sitä uutta saavutettua asemaa. Saattaa aina pitää itteensä vähän niin kuin jotenkin duunarina tai kämäsempänä tai mitä ikinä. Ja niin, ja siis se on tosi inhimillistä. Mutta sen lisäksi, että se luokkahyppy on tosi kivuliasta sille hyppäjälle, niin mun mielestä on tosi tärkeää, että myös puhuu siitä, miten kivuliasta se on niille, keiden luota hypätään pois. Yleensä siis vaikka lapsuuden perheelle ja ympäristölle. Että miltä se tuntuu nähdä, että se toinen niin kun lähtee jonnekin, tavallaan on tosi ylpeä sen puolesta ja niin kun haluaa sille kaikkea hyvää. Tavallaan se tuntuu kivulialta, että se jotain, mitä minulla on tarjota, niin se toinen haluaa, se ei riitä, että se haluaa sieltä pois. Joo, ja ylipäänsä sekin on tavallaan niin kun tosi kiinnostavaa, että miksi me ylipäänsä silleen validioidaan sitä, että me tehtäisiin luokkahyppy. Tavallaan miksi meidän pitää kulkea tässä yhteiskunnassa ylöspäin, miksi me ei voitaisiin kulkea sivuttain, mutta toki se vaatisi jotain sellaista ihan yhteiskunnallista vallankumousta, että me saataisiin tämä luokkayhteiskunta muuttamaan rajojaan. Mutta se on tosi mielenkiintoista, että se määränpää on nimenomaan tehdä se luokkahyppy, ja tavallaan, jotta se voi tulla niin kun, saada sen legitimiteetin olla osa tätä yhteiskuntaa ja varteenotettavana sellaisena henkilönä, ja ylipäänsä, että sut nähtäisi jotenkin puhtaana, rehellisenä, ja se vaatii nimenomaan tällä hetkellä sitä luokkahyppyä, ja sen niin kuin missään nimessä pitäisi vaatia. Meidän pitäisi pystyä elämään jossain sellaisessa yhteiskuntamallissa, jossa silleen kenenkään tavoite ei pitäisi olla nousta luokassa, jotta voi tehdä asioita X, jotta voi unelmoida, jotta voi saada horisonttia elämäänsä. Ja tällä hetkellä se vaan on niin, että se tavallaan vaatii sen, mikä on jotenkin kauhean karua. Mutta tämäkin jotenkin yhdistyy tosi keskeisesti meidän talousjärjestelmään, koska kapitalismihan perustuu jatkuvalle kasvulle sille, että kehitys kehittyy, kaikki niin kun, voitot kasvaa, myynnit kasvaa, ihmiset kasvaa. Jatkuvasti kehitetään ihmisenä ja upgradeataan ja tätä. Mut se, että, ja sitten se nähdään aina, että, niin kun, että se menestyksen mittari on todella tiukka ja tietynlainen. Että minkä takia me ei voida nähdä niin kun, hyvän elämän ja jonkunlaisen menestyksenä sitä, että on vaikka onnellinen, tekee sellaisia asioita, mitä haluaa tehdä. Sitä, että on, niin kun, on uskaltanut unelmoida, on uskaltanut rakastaa. Miksi nämä ei ole niitä isoimpia arvoja?
Kyllä, se on mielenkiintoista, että tavallaan kaikki tämmöiset pehmeät arvot tai hoivaan liittyvät asiat, niin me ei nähdä niitä minään talouskysymyksinä, koska ne ei tavallaan tuota meille sille roposia mihinkään pottiin nyt, vaikka tavallaan pitkällä aikavälillä kyllä, niin kuin, että me keskityttäisiin tuohon. Mutta toikin on niin kuin just mielenkiintoista, miten tavallaan, että niin kuin itsensä kehittäminen on täysin kapitalistinen idea, ja me koko ajan tavallaan kaikki fokusoituu tosi paljon silleen aika piilostikin, se on niin kuin tavallaan piilo tavallaan siihen itsensä kehittämiseen, että me käydään kuntosalilla tai me kirjoitetaan päiväkirjaa tai me reflektoidaan tai opetellaan uusia kieliä, ja se kaikki tukee tätä kapitalismista systeemiä, missä me vaan kehitytään ja kehitytään, että aina pitää olla joku uusi harrastus tai uusi taito ensi vuonna tai jotain, siis, mutta se kaikki niin kuin tavallaan tukee sitä. Ja tavallaan sen takia on tosi hankala myöskin silleen tehdä mitään vallankumouksellista tai operoida mitään muutosta tai olla jotenkin mikään muuttuva voima, koska tavallaan tämä kaikki tukee tätä tässä ympärillä. Ja se, että me tosiaan ollaan keskitytty vaan tällaisiin koviin talousarvoihin ja unohdetaan se hoiva ja kaikki se inhimillisyys ja pidetään sitä tuottamattomana. Mutta mikä tässä maailmassa tuottaa muu kuin hoiva? Siis se tuottaa uutta elämää, se ylläpitää elämää, se silittää ihmisten päätä ja hoivaa ne terveiksi, antaa niille ruokaa, opettaa ne käymään kakalla ja pyyhkimään pyllynsä. Siis silleen, että mitä tämä meidän talousjärjestelmä olisi ilman hoivaa? Ei niinku yhtään mitään. Niin kuin mun mielestä täysin pitäisi kääntää se ajatus siihen, että hoiva on se ydin ja se on se, mitä pitäisi vaalia. No, mä haluaisin puhua hetken, just mainitsitkin harrastuksista. Koska mulle itselleni harrastukset on aina ollut tosi, tosi lähellä ja tosi tärkeitä mulle. Ja mulle harrastukset ja myös työ on tosi niin kuin kiinni toisissaan, mutta miten te näette, että miten yhteiskuntaluokka, miten se vaikuttaa harrastuksiin ja myös samalla just niin kuin toiveisiin ja tulevaisuuden unelmiin, et unelmoiko, tai ei varmasti, mutta niin, miten nämä niin kuin unelmat eroaa riippuen siitä, että mihin yhteiskuntaluokkaan on syntynyt? No, kyllähän ne vaikuttaa tosi merkittävästi siihen, että ylipäätään, että onko rahaa harrastaa yhtään mitään. Tai sitten jos on rahaa, niin kuin paljon sitä on. Että se, että pystyy käymään jossain musiikki-instituutin viulutunneilla, niin se ei todellakaan ole mikään itsestäänselvyys. Että onko ne harrastukset jotain just tällaisia joukkojen lajeja, mihin pystytään hankkimaan välineet tai soittoharrastuksia tai muita, vai käydäänkö jossain vaikka seurakunnan kokkikerhossa, mikä on ilmasta. Mutta sitten se, että vaikka on näitä ilmaisia vaihtoehtoja, niin se, että kuka saa sen tiedon, että sellaisia edes on ylipäätään olemassa ja kenellä on se olo, että sinne voi mennä. Et ei se, kyllä sekin vaatii tietynlaista luokkapääomaa. Ja siis